Ihana olla teidän kanssa. Mä pystyn antaa musta niinku kaiken niinku parhaimpani tämän porukan kanssa, koska mulla on niin hyvä olla näiden kanssa. Meille! Mukavalle illalle! Kivaa iltaa! Love you! Hauskaa iltaa! Halutaan kyllä nauttia toisistamme vielä välillä työajan ulkopuolellakin. Et mä oon ihan kauhean onnellisessa asemassa mun elämässä, että mulla on niinku hyviä tyyppejä niin työn ulkopuolella kuin nykyään töissäkin. Kyllähän välillä vähän kipinöi, mutta me kyllä puhutaan. Ihan niin kuin perheessäkin pitää tehdä, että jutellaan. Niin, meillä kyllä on sen verran avointa, että pystytään juttelemaan. Jokaisella on vähän ollut jotain sellaista, mikä olisi voinut vaikuttaa aika rajusti työelämässä jaksamiseen. Mutta me on pidetty niin kortit avoinna. Kenenkään ei ole tarvinnut pelätä puhua tavallaan semmoisista vaikeista elämän asioista, eikä tarvinnut olla reippaampi töissä kuin mihin pystyy. Ja se on lähentänyt mun mielestä tiimiä aivan valtavasti. Paljon on ollut hyviä tiimejä, mutta tässä on semmoinen erityisen luja yhteen hiileen puhaltamisen tahto. Tiimin kesken hirveän hyvä henki. Ja monessa sopassa meidät on kyllä keitetty ja pyöritetty ja aina tämä tiimi nostaa pään ihan joka kerta. Et koskaan ei jää häntä jalkojen väliin.